Ensimmäistä kertaa NHL-urallaan 20 maalin rajapyykin rikkonut Roope Hintz on hurjassa iskussa Dallas Starsin ykköskentässä. Loistavasta pistetahdista huolimatta kauden ensimmäinen maali nähtiin vasta 12 ottelussa. Ruudin ollessa märkää, lähes kaiken kokenut ketjutoveri sai Hintzin pysymään rauhallisena. No kyllähän siinä aina vähän välttämättä on silleen vähän rupeaa miettimään, mutta sitten taas toisaalta niin Pavelskin Joe sanoi mulle aika hyvin siinä kohtaa, kun ei ollut mennyt mistään, niin sanoi mulle, että aina tulee uusi paikka, niin mä olin silleen, että niin, että on ihan totta kyllä, että kyllä se uusi paikka sitten tulee sieltä jossain kohtaa, että se sitten menee ja näin. Että ei saa alkaa niinku turhautua, että sitten ei mene mikään kyllä silleen. Kun maalihanat vihdoin aukesivat, ei loppua ole nähty. Nykyisellä tahdilla keskushyökkäjältä voidaan odottaa jopa 40 maalin kautta. Hintzin johtama hyökkäysketju on kantanut Starsin tuloksellista vastuuta tehden lähes puolet joukkueen 131 maalista. Viime aikoina on saanut hyvin apua joukkueelta ja näin. Mutta vaikka meillä on ollut just se, kun meidän kentällä on ollut se kemia ollut niin hyvä, niin se on ehkä jäisinyt meidän kenttä eniten. Mutta sitten just joukkueena, jos mä mietin meidän pelaamista, niin meillä on ollut vähän ehkä semmoista, että me ei ole niin varmuutta siinä meidän pelissä. Että meillä saattaa olla, että tänään pelataan niin kuin hyvin ja sitten ylihuomenna niin taas ihan eri lailla. Että se on se meidän pitäisi nyt tähän loppupuoliskolle löytää se niin kuin joukkueena se, että pystyttäisiin pelaamaan niin kuin käytännössä vähän niin kuin samalla lailla aina, ettei tule tämmöisiä horjuvuuksia niin noin pahasti. Starsin viime kaudet ovat olleet vuoristorataa. Paperilla joukkue näyttää hyvältä, mutta jokin hiertää. Oltiin finaaleissa ja sitten me ei päästä playereihin seuraavana kautena. Nyt me tällä hetkellä me ei olla pääsemässä playereihin. Just se, että meillä pitäisi olla niin kuin sellainen joukkue, millä ainakin playoffeihin pitäisi päästä. Ja sitten musta tuntuu, että me niin kuin, jos kun me sinne päästään, niin me pystytään niin kuin siellä me ollaan niin kuin hyviä. Jotenkin meillä on semmoisia pelaajia just, ketkä niin kuin sit pystyy niin kuin loistamaan, kun tarvii. Ja mutta tietysti nyt pitäisi just löytää jostain se, millä me saataisiin nyt meidät takaisin sinne playoffeihin ja näin. Eli playoff-haaveet ei ole vielä kuopattu? Ei ole missään nimessä. Kyllä me sinne vielä itsemme taistellaan. Roope Hintz ottanut itselleen kyllä todella ikään kuin sementoidun ison roolin tuosta eturivistä, mitä tulee Dallas Starsin vastuunkantajiin. Joo, ja sitten kun puhutaan semmoista tehokkuudesta, niin hänellä on melkein 17% laukaisuprosentti. Hän pelaa vaan 17 minuuttia pelissä, mutta on pinna per peli tahdissa. Että mä uskon, että nyt kun mennään näitä kriittisiä viikkoja Dallas Starsin kohdalla, niin toi ykköslinja Pavelski ja Robertsonin kanssa, he tulevat pelaamaan isompia minuutteja. Heitä on kuitenkin säästelty, annettu laatupeliaikaa, niin nyt on ne hetket, kun tätä ketjua, joka on aivan kärkiketjua ja yhdessä McKinnonin kanssa tässä sarjassa, Perseroon mukaan luettuna, niin nyt on heidän paikkansa vielä nostaa pieni napsu siihen heidän produktioon. Jos miettii Hintzin kentän nostetta parrasvaloihin, niin se kyllä luo mielenkiintoista, tai minkälainen on kemia joukkueen sisällä sen takia, kun miettii just pitkän linjan liidereitä, kuka on Ben, se Quinn, Radulov. Kumminkin heidän rooli on tippunut tässä. Yhtäkkiä takaa tulee Robertson, Hintz, Pavelski, vanha koira, ja ottaa sen ykköshevosen paikan. No siinähän se onkin, että kuitenkin kun katsoo niin kuin Hintz ja Robertson nykyajan pelaajia, niin silloinhan tavallaan tuo Joe Pavelski täydentää heitä, joka on erittäin hyvä maalin ympäristöstä, tekee maskeja ja ohjureita ja reboundeja maalinteon tukitoimilla, kun taas sitten Seguin, Ben ja Radulov, ne painavat keskenään samassa linjassa ja kaikki on telaketju santapaperiosastoon. On ja se on henkisesti kova paikka saattaa olla tämmöisille johtaville pelaajille, ketkä on tottunut kantaa joukkuetta ja isoimmat vastuut, tärkeimmät hetket pelistä ja yhtäkkiä se viedään pois. Dallasilla on aina ollut paljon vaikeuksia näissä 82 pitkissä runkosarjoissa, niin kuin Roope Hintz sanoi. Se ehkä kulminoituu juuri noihin kolmeen edellä mainittuun konkari-veteraanipelaajaan.
Ja Roope Hintz on näitä 2016 vuoden nuorten maailman mestareita, joita tässä listassa muitakin nyt vertailussa ikään kuin sittemmin heidän maalitahdista NHL:stä nimenomaan tällä kaudella. Roope Hintz siellä kolmantena. Roope Hintz kolmantena ja tosiaan koko ajan kuroo kärkeä kiinni, mutta on tuo aika uskomaton nippu ollut. Mitä siitä joukkueesta on rantautunut Taru Hohtoseen ja missä roolissa. Mä luulen, että välillä aina unohtuu se, kun katsoo NHL-pistepörssiä tai minkälaista tulosta suomalaiset siellä tekee tällä hetkellä. Et missä jamassa suomalainen kiekko on tällä hetkellä, niin voi erittäin hyvin. Ja nimenomaan kun mietitään sitä, että nämä 2016 alle 20-pisteen mestarit, niin heistä se runko tulee nimenomaan pitkälle vielä tästäkin hetkestä eteenpäin. Niin, nythän on harmi, kun nuo olympialaiset peruttiin ja he olisivat nyt primetimeissa. Niinpä. Mutta tuonnempana. Nimenomaan. Olisi mahtavaa saada se hetki, kun parhaat pelaa keskenään, niin nimenomaan nähdä, missä menee tämä Suomen kärki tällä hetkellä. Mutta nythän näyttää keskustelu siltä, että tuskin NHL olympialaisiin nyt ihan hirveän nopeasti menee, että kyllä seuraava on 2024 on World Cup, ellei jo ennen sitä. Juuri näin.